Ja lauantai, kesäkuuta, tons kesäkuuta. Os kesti jaussi, en kuulet ku soitti. Reagoi klikkaamalla. Reagoi klikkaamalla. Lisää reaktio, Vastaa. välitä. Lisää. Nox. Aloitti puhelun, jonka kesto oli 3 minuutin. Kost kesäkuuta. Tons kesäkuuta. Onks kesäkuuta? Tons kesäkuuta. CV kesäkuuta. Tons kesäkuuta. Nox. Aloitti puhelun, jonka kesto oli minuutin. Kos kesäkuuta. Tons kesäkuuta. Tons kesäkuuta. Nox. Aloitti puhelun, jonka kesto oli muutaman sekunnin. Reagoi klikkaamalla. Aloitti puhelun, jonka kesto oli muutaman sekunnin. Kos kesäkuuta. Aloitti puhelun, jonka kesto oli muutaman sekunnin. Aloitti puhelun, jonka kesto oli muutaman sekunnin. Yläkorpi roleplay, yläkorpi roleplay, yläkorpi roleplay. Petä! Toikalla jäsentä, luotu kesä. Ons kesä. Siirri palvelimelle. Nox. Aloitti puhelun, jonka kesto oli muutaman sekunnin. Reagoi klikkaamalla. Aloitti puhelun, jonka kesto oli muutaman sekunnin. Aloitti puhelun, jonka kesto oli muutaman sekunnin. Korjaaja, palvelimen tunniste. Palvelimen tunniste. Palvelimen tunniste. Palvelimen tunniste. Palvelimen tunniste. Sunnuntai, et vastannut käyttäjän Korjaaja. puheluun, jonka kesto oli minuutin. Onks kesäkuuta? Tons kesäkuuta. Tons kesäkuuta. Aloitti puhelun, jonka kesto oli tunnin. Aloitti puhelun, jonka kesto oli tunnin. Aloitti puhelun, jonka kesto oli muutaman sekunnin. Aloitti puhelun, jonka kesto oli 4 minuutin. Tons kesäkuuta. Aloitti puhelun, jonka kesto oli 4 minuutin. Korjaaja! Palvelimen tunniste. Palvelimen tunniste. Korjaaja! Palvelin. Aloitti puhelun, jonka kesto oli. Aloitti puhelun, jonka kesto oli 4 minuutin. Aloitti puhelun. Palvelimen tunniste. En voi Tiistai. Tons. Reagoi